Ja silloin me puhutaan kasvuagenttitoiminnasta, niin silloin me puhutaan ihmisistä, jotka haluavat voimavaraistaa sekä yksilön että sen yhteisön työidentiteettejä. Onko se hänen tehtävänsä erityisesti ei ole valmentaa mitään parhaita mahdollisia osaajia, vaan käynnistää, olla tukena ja vahvistaa niin kuin näitä työidentiteetin eri osa-alueita. Vaan kun mä ajattelen, että johtamistyössähän ne panokset eivät millään tapauksessa riitä kaikkeen. Ja mä kohtaan aika paljon myöskin niin kuin kovissa haasteissa ja jopa uupumisasteella olevia esimiehiä, jotka upuvat siihen, että ihmiset eivät saa käynnistettyä omaa. Joo. Niin siihen tarvitaan tukiprosesseja. Kyllä. Aika usein monet sellaiset kysymykset, jotka itse asiassa liittyy siihen oman työidentiteetin vahvistumiseen, niin ne heijastuu ikään kuin kysymyksenä siitä, että kysymys on johtamisesta tai siitä, miten minua johdetaan. Ja oikeasti, jos me pitäisi katsoa oikein syvälle peiliin, niin me katsoa jotenkin sitä, millä lailla minä ihmisenä, työntekijänä, organisaatioissa, ihmissuhteissa, työpaikan ihmissuhteissa vahvistan omaa voimavaroja. Että tämä ei olekaan viime kädessä sitten johtamisen kysymys, mutta johtamisessa on tärkeää tukitehtävä tietysti tässä kokonaisuudessa, että näin voi olla, mutta että myöskin sitä kautta, että me itse vahvistutaan, saadaan tosi paljon. Ja siihen tämä kasvuagentti ohjelma antaa eväitä ja voimavaraistaa laajemmin työyhteisöä kuin vain yhtä yksilöä. Aivan. Tässä tavallaan se digitaalisuus maailmana, välineenä, toimintatapana niin vahvistaa edelleen sitä yhteisöllisyyden syntymistä, luomista ja se on helppo tapa skaalata sitä yhteisöllisyyttä hyvin monen erilaisiin tilanteisiin ja jopa sitä ajasta paikasta riippumattomasti organisaatioissa. Eli sillä tuodaan niin kuin tietoisemmaksi näitä kasvun prosesseja, mitä organisaatioissa ihmisistä lähtee liikkeelle. Kun voimaantumistutkimuksen tai tämmöisen vahvistustutkimuksen pohjalta voidaan todeta, että se on itseään vahvistava prosessi. Joo, kyllä. Niin. Että se ei ole mikään sellainen niin kuin syötettävä prosessi, vaan se alkaa itsessään kasvaa. Ja sitä kautta ajattelen, että organisaatio saa niin kuin tuloksellisuutta ja menestystä sitä kautta.